Tervetuloa tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa meillä onkin vieraana Patreon podcastista tuttu Sami. Morjesta taas, Sami. Morjesta, morjesta ja kiitos taas Nikke kutsusta ja siitä, että sain osallistua. Mahtavaa, että pääsit tulemaan. Ja meillähän onkin sopivasti täällä tämmöinen juhlavuoden elokuva, eli Renni Harliinin ohjelma Cliffhanger, joka täyttää 30 vuotta jo, eli se on ihan miehen ikään päässyt leffa jo, ja, ja tosiaan tämä varmaan on juuri suurin piirtein tulossa ulos tämä jakso tuossa toinen seitsemättä, jolloin siis meillä Suomessa oli ensi ilta silloin vuonna 1993, ja tuota, meikäläinen on aina ollut tosi iso Renny-fani. Ihan siis niin kuin nuoresta asti on tullut katsottu Rennyn leffoja, niin kuin just Cliffhanger ja Die Hard 2. Sitten siellä oli Painan Elm Streetin Nelonen, ja sitten sit näitä muita, Kurkuleikka ja Saarta, ja, ja Long Kiss Good ja niin poispäin, niin poispäin. Ja totta kai iso sylttyfani kanssa niin kauan kuin muistan, se on aina, aina ollut sellainen. Ja, ja sitten kun tässä leffas on tässä on sekä syltty, että tässä on mukaan renny, niin tähän oli jo semmoinen silloin aina, että jesta on kova, ja vuorikiipeilyleffas oli tosi mielenkiintoinen teemana, en nyt muista, että olinko silloin nähnyt hirveän monta vuorikiipeilyleffaa, tätä nykyään niitä on enemmänkin tullut katsottu, mutta harvoin on ehkä näin niin timanttistoimintaa toimintaa siinä samalla, mutta miten Sami, millainen suhde sulla on Cliffhangeriin? Oikein lämmin suhde, kiitos. Se, tota, muistan sen nähneeni elokuvateattereissa silloin 1993 kesällä mm. ja sehän kolahti heti. Et kyllä niin kun, mä muistan, että tällainen myöskin mulle on aina ollut tosi tärkeä silloin niistä ensimmäistä rokeista ja rampoista lähtien, et niin mm. toimintatähti numero yksi, mutta Cliffhangeri, edeltävät elokuvat. Hän oli aikamoisia floppeja. Siinä on joku mm. Mama I Will Shoot ja, ja se Oscar ne oli ihan pelleilyä. Et silloin puhuttiin vähän jo Stallonen niin uran laskusuunnasta, mutta sitten tuli Cliffhanger ja, ja nosti hänet sitten taas isojen starojen joukkoon. Mulla on mm. todella hyvät fiilikset tota Cliffhangerista. Mun mielestä se on pikkusen jopa aliarvostettu. Et, tota, tykkään leffasta. Kyllä, samoilla linjoilla siis... siis tota... Cliffhanger on semmoinen leffa, että on tullut nähty ties kuin monet kerrat. En edes oikeastaan osaa sanoa, että kuinka monta, monta kertaa on tullut nähty, mutta taas se piti katsoa ihan vaan, jotta äh, muistaa suht hyvin, kun alkaa höpöttelemään ja, ja niinku, äh, kertomaan, mitä, mitä mietteitä siitä on. Ja tota, äh, sanoisin, että oma väite on niinkin kova, että tämä on ehkä Rennyn paras leffa, tai ainakin siinä äh, kärki kolmikossa. Äh, mm. mitäs, mitäs, mieltä Sami ja mites muuten noi renny Harlin leffat uppoo? Joo, tuossa järjestyksessä aika samoilla linjoilla. Die Hard 2 ja Cliffhangerin välillä mä en osaa oikein tehdä paremmuuseroa, että kumpikin on niin parhaat Rennin leffat. Ja Renni totta kai suomalaisena niin erityisen Tärkeä ohjaaja ollut, varsinkin silloin nuorempana mulle, on nähnyt niinku suurimman osan hänen elokuvista. No näitä viimeisimpiä en ole kyllä nähnyt, mutta että varsinkin mm. silloin Ysärillä vielä tosi aktiivisesti kattelin ja odottelinkin hänen leffojaan ja toivoin, että ne onnistuu. On hyvä ohjaaja. Se teknisesti ollut silloin aikoinaan varsinkin tosi lahjakas ja tota, niinku, uran uurta ja monella tapaa myös niin kuin Hollywoodin yhdessä vaiheessa ihan sinne parhaimpiin ja varsin kuuluu, että hmm. on, on monella tapaa merkittävä tyyppi. Kyllä, kyllä ja siis meikäläinen on tosiaan aina aina Rennyn leffoja katsellut niin kauan kuin muistan, ja, ja ihan siis näitä uusimpiakin on tullut katsottua sieltä. Ää aina vaikea sanoa, Rennyltä tulee kuitenkin melko paljon leffoja, että muista mm -hmm. heti, että mikä niistä on niin järjestyksessä tullut, mutta ihan uusimmista ainakin äkkiä tulee mieleen tämä tää Misfits-leffa, ja sitten tietenkin luokkakokous kolmonen, minkä hän, hän tuossa teki, ja, ja kyllä tulee edelleen katsottua joskin täytyy sanoa, että vaikka kova renni, rennifani ole, niin ehdottomasti niinku just tämä, niinku, Ysärin alkupuolisko puolen väli, siellä oli ne kovimmat, just niin kuin Cliffhanger, Kyllä. Die Hard 2, ja meikäläisen mielestä äh, ihan oikeasti Kurkuleikka ja Saari, se ei ole huono leffa, se on todella aliarvostettu leffa, ja meikäläinen on aina pitänyt siitä, ja, ja sitten Longis Good Night, siinä on kovaa trilleriä ja näin, mutta mutta tota, Cliffhanger kuuluu ehdottomasti sinne omiin niinku omien niinku oikein suosikki suosikkeihin ja, ja tota, ö, se on niinku mielenkiintoinen, kun se on tuommoinen vuorikiipeilyleffa, siellä syltyn, syltyn päähahmo, ö, joka tuota, oli tämä Cape Walker, hän on siellä, siellä vuorikiipeilyhommissa ja sitten hänen kaverinsa Michael Rookerin näyttelemä Hal Tukara. He ja siellä yhdessä heti leffa alussa tämmöinen, niinku tilanne siinä, siinä päällä, ja sitten kun sattuu siinä jotakin, voidaan nyt varmaan spoilata, koska 30 vuotta vanha leffa, niin, no. niin, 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 siinähän, siinähän tämä, hallin tyttöystävä sitten tippuu sieltä vuorelta ja, ja siis tämä on tosi ikoninen leffan niin kuin avauskohtaus mm. siellä vajerilla mennään ja sitten tippuu ja sitten juoksee juokse hirveän vauhdilla ottaa kiinni ja sitten ei silti ote lipeää ja nainen sinne tippuu ja siis se on todella ikoninen kohtaus ja jopa niin ikoninen, että heti vuotta myöhemmin niin Ace Ventura kakkosessa tätä kohtausta apinoidaan, kun Ace Venturalla tippuu sinne se pesukarhu samalla tavalla ja sitten se murtaa, murtaa miehen. Niin sitten kun tänne tulee tänne vuorelle tämä John Lithgow esittämä pahis jengi siellä sitten, Heillä oli tämmöinen ryöstö siellä menossa ja rahat tippuu vuorelle ja ne pitää saada sieltä. Ja sitten sinne huijataan vähän vuorikiipeilijäkaverikset kaverikset auttamaan sitä hommaa ja näin. Niin sitten siellä alkaa vielä kovaa toimintaa päälle. Niin, niin onhan se niinku ihan erilaista vuorikiipeilyhommaa mitä yleensä, koska usein ne vuorikiipeilyleffat on just sitä, että siellä on niinku semmoinen, sanotaan, että vähän ehkä totuuden peräsempää ja semmoista niinku, enemmän just se vuorikiipeä, mutta täällä saa ihan kovaa niinku, toimintaa sinne myös mukaan, niin, niin se on just sellainen mm. vähän erilainen. Joo, ja tuo vuorikiipeilyelementti erityisesti, niin se on aika kiehtova. Mä en muista, että sitä ennen olisi tehty mitään sellaista, mikä on ainakaan on mun mieleen jäänyt, mutta tämä vuor, vuori, tai siis tai kenensä nämä kohtaukset, missä kiipeillään, mitä tämä elokuva on täynnä, upeissa maisemissa, tähän on Italiassa kuvattu, se Colorado niinku, tarinallisesti sijoittuu Mm. Täytyy muuten tuohon alku, ihan alkuun niin noihin, mitä kuvasit, niin sen verran tarttuu heti, että, että Stallone ilmeisesti inhosi sitä lähtöasetelmaa, että hän ei olekaan alusta asti sankari, vaan että hän mm. epäonnistuu tollaisessa. Mm. Ilmeisesti Stallone joutuu vääntämään tosi pitkää tästä. Onneksi se Reni sai sen pidettyä sen päänsä, että käsikirjoitusta ei muuteta, koska se oli tavallaan niin aika aika niin kuin ennen aloituskohtaus, että heti, heti tapahtuu tällainen niin kuin paha tragedia ja, mm -hmm. ja tuota, se vei tätä elokuvaa niin kuin tosi mielenkiintoisella tavalla eteenpäin. Mm -hmm. Kyllä, kyllä. Ja sit, siis äh, äh, luin tota Rennyn elämänkerta kirjaa, kun tuossa pari vuotta takapakkiin tuli ja sinähän, Kerrotaan Joo. just tätä, tätä asiaa, miten niin Syltto oli vähän vastahakoinen, Mutta koska ura oli aika huono, niiden parin mm. eh, komediayrittelmän jälkeen, niin heillä oli niin kuin, sopimus eh, Renin kanssa, että eh, Reni määrää, hän on ohjaaja ja, ja syltty, syltty sitten niin kuin, seuraa, jos hän haluaa, että tämä leffa tehdään ja haluaa ehkä pikkusen saada jonkinlaista redemptionia hänen uralle. ja Ihan samoin siis syltyllä oli hirveä korkean paikan kammo. Ei hän niin halunnut ollenkaan mitään, mitään niin vuorikiipeilyjuttuja. Hän ajatteli, että no ei, ei mitään, että ei se ongelma, että meillähän olisi tuntimiehen ne hoitaa. sitten kun mentiin sinne Italian kuvauspaikoille ja Reni näytti, että hei, tonne mennään ja aletaan kuvaamaan, niin syltyhän oli ihan niin sanotusti kakat housuissa, että ei <hah> hitto, että ei hän mene, meillä olisi sitä varten ja Renno oli, että ei, ei, me tehdään tämä ihan, niin ihan itse, sinne vaan Mars Mars äh, vuorelle ja aletaan niin tekemään. Ja sitten tosiaan oli ihan hirveä korkean paikan kammo, niin eihän hän ollut sit halukas ollenkaan lähteä. Mutta taas kerran saatiin tämä asia väännetty siitä ja syltty sitten alkoi treenaamaan tätä vuorikiipeilyä ja yritti päästä sitten eroon tästä hänen korkean paikan kammostaan. Ja, ja niin kuin, äh, Tämä on, tämä on oikeasti tämmöinen hyvin mielenkiintoinen asia. Plus sen lisäksi täytyy mainita kaikille, että jos te ette ole lukenut sitä Rennyn kirjaa, niin kannattaa ehdottomasti lukea tai kuunnella äänikirjana. Meikäläisellä on niin toistamiseen jo menossa se, koska oli, se oli sen verran mielenkiintoinen. Ja, ja niin kuin, kuten sanottu, niin Rennyn on aina fanittanut paljon, niin kiinnostaa uudestaankin jopa perehtyä tähän kirjaan, vaikka kaksi vuotta vanha kirja, niin ei sitten ole kauan aikaa, kun se tuli luettu tai kuunneltu. Joo, mä en ole sitä koskaan kokonaan, mutta se oli hirveän mielenkiintoinen, mitä se puhui tästä Cliffhangerin tekemisestä, kun Reni itse ei olisi koskaan halunnut lähteä tekemään tätä. Et hän halusi sitten taas uralle erilaista suuntaa. toimintaa toiminta elokuviin hän oli niinku kiinnittynyt, mutta hän halusi tehdä niinku draamaa. Mm. Hänellä oli vaikka mitä projekteja mielessä, mutta sitten Karolko, silloinen elokuvayhtiö yhtiö niin Pomo sitten tavallaan määräs Renin tekentään, ja heillä oli sitten aikamoiset väännöt ja taistelut. Mutta Reni sitten viimein suostui, ja, ja kyllä niin kuin upeasti hän on tämän tehnyt, ja tähän oli kolmen Oscarinkin ehdokkaana parhaista efekteistä ja muista, että kyllä sekin tekemisen laatu niin kuin siinä kohtaa näkyy, että vaikka Renillä ei ollut niin kuin alkujaan kovinkaan innostunut fiilis lähteä tätä toteuttaa, niin kyllähän se todella ammattimaisesti sitten vei loppuun. Tota. Mm -hmm. Ja tota Stallonen ja Renin suhdehan tavallaan tässä sitten lähti liikkeelle, että heistä tuli käsittääkseni hyvät ystävät. Mä en tiedä, onko pitääkö se paikkaan, se on nyt tällä hetkellä aika jäissä välit, mutta tota, Joo, ja vahtaa, ilmeis mä en siitä tiedä. <köh> ilmeisesti ne e meni ne... E heidän, heidän suhteensa sitten viileäksi tämän Driven-leffan myötä silloin, Aivan äh, mitä joo. tuli 2000-luvun taitteessa. Että se, se kai aiheutti jonkun verran sitten äh, kärhämään. Tarkempaa en muista, että oliko siinä sitten jotain muuta, mutta tuota, äh, tämmöisiä asioita aina joskus sattuu. Mutta siis täytyy sanoa, että tota, tässä leffassa on niinku, tosi hyvät ne tota, eh, efekti, kun siellä on vuorelle kiipeillä ja se on hienosti, hienosti toteutettu ja, ja, tehty, että ihan ansaitsee kyllä ehdokkuuksia kiinni siitä ja, ja sit sen lisäksi, mitä Oskareis oli silloin aikana ehdolla, niin, niin siellähän oli myös eh, äänipuolelta puolelta, puolelta mm. ehdokkuus ja siis toinen asia, mikä on toimi, toimiva tässä leffassa, niin tota, sopii niin kuin hienosti tähän kaiken toiminnan keskelle. Tämä on just semmoinen action-leffa, mutta tässä on just sitä jännitystä, thrillerimäistä otet siihen niin kuin lisänä vielä. Ja niin kuin, sit, niin kuin täytyy heti mainita myös, että tässä on siis todella niin kuin hieno se kuvaus ja, ja, ja ne maisemat, kun siellä mennään siellä vuorella, niin se on siis niin kuin todella nätti ja niin kuin, äh, hienosti kuvattu leffa ja, ja niin kuin, niin sitä on mukava katella. Meikäläinen katteri tämän taas uudestaan blu rayna ja täytyy sanoa, että on piru hyvä kuvanlaatu siinä blu ray leffassa vaikkakin vähän 4 koota odottelisin, että semmoinen jossain päin maailmaa vissiin julkaistiin, niin saataisiin tänne meille Suomeenkin se, niin voisi sitten katella vielä vähän terävämpänä. Joo, tuossa kuvauksessa näkyy jos se Renin osaaminen ja taito, että vaikka puhutaan 30 vuotta elokuvasta, niin Väittäisin, että niin aika ei ole kyllä jättänyt sillä tavalla ainakaan negatiivisessa merkityksessä jälkeään tähän elokuvaan. Se on edelleen niin kuin todella nautittavaa, katsottavaa. Silloisella tekniikalla tehtynä niin vielä erikseen täytyy mainita, että kuinka hyvä Reni on ollut ja on tietysti varmaan edelleenkin mm. kyllä niin kuin korkean osaamisen kaveri. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten täytyy tietenkin mainita, että tässä leffassa on todella hyviä näyttelijöitä paljon, mm, Että niin kuin joo. Sylvester Stallone, mikä vetää semmoisen hyvän pääroolin kunnon tämmöinen niin toimintasankari, mutta tämä ei ole ihan niin semmoista täyttä tykitystä, tämä ei ole sitä semmoinen niin John Rampomaista menoa, no. vaan niin tässä on semmoinen niin vuorikiipeilijä, ja, ja niin tämä on enemmän, enemmän sinne rokin suuntaan, vaan vähän semmoinen draamallinen siinä, mutta niin sitten sieltä lähtee se toiminta liikkeelle ja saadaan sitäkin menoa, ja, ja yllättävän niin kuin jopa brutaaleja tappokohtauksia, esimerkiksi tämä, tämä yksi pahis, kun nostetaan sinne luolan tippukiveen ja lävistetään sitä, niin, Ai niin tota, a, aika, aika kovaa tota noin, niin kuvastoa kyllä tässä leffassa. Mutta se on tosiaan niin kun Stallonen siihen asti uraa, kun ajattelee niin niin poikkeuksellista, että hän oli tämmöinen haavoittunut sankari niin kuin mm. mieleltään ja muuten, että hän ei ollut mikään täydellinen kone, vaan että hänessä sitten olikin tätä herkkyyttä. Se oli ihan, se oli muutenkin semmoisten toimintatähtien niin kategoriaa, kun ajattelee, niin erilainen kulma, joka tekee myös tästä elokuvaa niin sillä tavalla tosi mielekkään. Talonella oli kyllä, mutta tulee heti mieleen se over the top, Mä en tiedä, onko se sitä nähnyt, se kertoi mm -hmm. siitä rekkakuskista, joka osa, osallistuu kädenväännön niin, niinku niin, tota mestaruuskisoihin ja hänellä on tämä tragedia poikansa kanssa. Mä en muista tarkkaan sitä, mutta siinä oli vähän samanlaista niinku kulmaa, et ei ollutkaan mikään täydellinen toimintatähti, vaan että oli tämmöinen niinku tota sisäisesti rikkinäisempi kaveri. Mm. Joo, siis ö, on nähnyt sen leffan, mutta siitä on aikaa jo varmaan tuommoinen 15 vuotta tai näin, ja täytyy sanoa, että katsottiin kerran yksi joku viikonloppu kavereiden tykönä, niin muistikuvat on muutenkin. Katarat siihen saattoi liittyä jotain nestemäistä, mitä nautittiin, mutta siis joo, Tämä on just niin sylty leffat on usein sellaiset, että niitä on mukava katsoa kaveriporukas ehkä, kyllä. sieltä, on niitä just Over the top ja Cobra ja, ja Joo, niin Lampot, Rockit, just semmoinen niin äijämeininki ja äh, sopii hyvin siihen niin viikonlopun äh, ohjelmistoon yhtä lailla kuin, sit niin kuin ja onhan äh, se niin legendaarinen ja äh, sanoisiko sylty jopa jossain haastattelussa, että tämä on yksi niistä leffoista, missä, miss, niin hänen, hänen oli hän oli niinku parhaassa kunnossa. Joo. Että hän, hän, oli oikein kunnolla treenannut tätä varten. Toinen oli äh, Rampo Kolmonen. No, ne kohta kaksi leffaa, missä niin tulee oikein hyvin esille sitten, että häijä on pistänyt oikein kunnolla parastaan. Tikissä, niin sanotusti. Kyllä. Joo, ja tuohonkin liittyy se, jos puhutaan fysiikasta, niin se hänen päästunt miehensä, tässä elokuvassa, miten, miten se joutuu se stuntmies siis treenaamaan, se näyttäisi samanlaisessa kuin Stallone, että se niin kuin vetää jotain viisi protein, erittäin proteiinipitoista ateriaa päivässä, ja sitten vielä lisäs kuudenneen piti keskellä yötä nauttia se kuudes ateria, jotta hän sai niin kuin samanlaista lihasta ympäri, mitä Stallonella oli, että aika tikissä kunnossa kaveri kyllä. Kyllä, kyllä, ja tota, sitten tietenkin tässä leffassa on Michael Rooker, joka, joka näyttelee sitten tätä ä, syltyn kaveria. Ja, ja tota, Rookerihan nyt ehkä tänä päivänä on tutuin noista ä, Guardians of the Galaxy-leffoista, jossa hän tätä Jondua näytteli. Mutta niinku, Rookerilla on tässäkin tosi hyvä rooli. Ja tällainen, hän, on se, hän on aina vähän tämmöinen, sanotaan, pikkusen ehkä veemäinen tämmöinen mm. ei niin, niin helppo kaveri ja näin, mutta tästä tietenkin ihan, ihan syystä hän syyttää kaveriaan äh, Stallonen äh, hahmoa, keippiä siitä äh, tyttöystävän kuolemasta ja, ja niin näin, mutta sitten niin sopii tosi hyvin tähän sivurooliin ja toinen mikä täytyy mainita, tässä on äh, Rex Linn mukana ja Rex lin on just sellainen niinku, näyttelijä, että se vaan on aina niin semmoinen pahis. Tässä, tässä mm. alussakin hän, hän on tämä joku FBI-agentti tai jotain, niin kuin, niin, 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 näyttää heti siltä, että hetkonen, että hän tässä on se homma juuri. Ja, ja, ja ja Ei mene pitkään aikaa, kun paljastuu se, että hän on mukana tässä ja yrittää ne rahat sieltä käydä varastaa ja näin. Niin, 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 se vaan on just semmoinen pahis näyttelijä kyllä aina. Kyllä, joo. Tuosta Rookerista, niin mä oon aina tykännyt no hänestä valtavasti, että se se, se Rookeri, niin se sellainen habitus ja kaikki, niin hän sopii niin täydellisesti noihin rooleihinsa, mihin hän niin osallistuu. Guardianseissa hän on todella hyvä nyt ollut. Ja tota, sitten tulee mieleen tietysti Walking Dead, mm -hmm. ensimmäiset kaudet. Hän oli todella hyvä niissäkin. Että siinä on semmoista tietynlaista sympaattispirullisuutta aina näissä Rookerin hahmoissa, ja tässä hän on niin parhaimmillaan. Että ei olisi voinut olla parempaa äh, roolivalintaa tai näyttelijävalintaa tähän rooliin, että niin kyllä todella hyvä. Kyllä, kyllä. Ja sitten tietenkin yksi ehdottomasti kovimpi on tämän leffan pääpahis, John Litko, joka näyttelee tätä Eric Guellenia, niin siis ai että siis, siis Litko, se vaan onnistuu olemaan just semmoinen oikein niin kuin pahismainen. tietty, tietty tähän, en muista koska tämän on nähnyt ai, ai aikaisin, niin ekaa kertaa, tämä on tullut 93, meikäläinen on ollut silloin äh, tota, alle 10-vuotias, joten en ehkä ihan silloin ole nähnyt, mutta tota, äh, aina, aina mikä muistan ehkä parhaiten John Lithgow-rooleista on just tämä äh, Cliffhangerista sekä sitten äh, kun tuli tämä Kolmas kivi auringosta myöhemmin, niin ne on semmoisia, mitkä on jäänyt vahvasti mieleen Litkoon roolisuorituksista. Ja tietenkin täysin erilaisia, koska toisessa on <mukauden> mukava kom komedian rooli tai tollainen, ja tässä sitten oikein tämmöinen pahis, pahis rooli. Tietty 2000-luvulta aina täytyy nostaa niin kuin, esille tämä hänen roolihahmonsa tässä The Crown-sarjassa. Mm jossa, Kyllä. jossa hän näytteli Britannian pääministeriä. Ja tota, mielestäni siis se on todella hyvä roolisuoritus näistä niinku uudemmista, mitä on tullut, niinku tämä on vain jotenkin sitä Eric Whalen tämmöinen niinku sopii tosi hyvin, hän on niinku häikäilemätön ja, ja niinku rahan aahane oikein siellä ja valmis tekemään vähän mitä vaan saadakseen ne rahat siellä sitten. Semmoinen peruspsykopaattinen, erittäin hyvä hahmo. Mä tuota Litkousta tykkään kanssa erittäin paljon, kun mainitsit äsken niin kuin The Crown-sarja, missä hän tosiaan että Winston Churchill ja legendaarista Iso-Britannian pääministeriä näyttelee, niin se oli siis huikea roolisuoritus. Et mun mielestä niin Crownin sen kaksi sekaa kautta, kun hän, hän niin kun on mukana, niin hän mm. kantaa sitä koko sarjaa. Et yksi minulle, niin kun, miksi The Crown lähti silloin aikoinaan niin kovaa suosioon, äh, niin oli just tämä Litkoon roolisuoritus siinä. Et, et hän on mm. äärimmäisen monipuolinen näyttelijä, kun ajattelee, että oikein klassinen niin amerikkalaisen näyttelijäkoulukunnan kasvatti ei, ei tota, kovin helposti pääse tämmöisen brittimonarkian näytteli, tai sitä näyttelemään tämmöisen brittisarjaa, jos, jos, ei ole niin meriittejä alla ja kyllä Litkolla niitä on, vaikka suurimmaksi osaksi hän onkin näytellyt tämmöisiä psykopaattisia tota, murhaajia, mutta et, kyllä on kelta kaikki se hyvä. Ja tähän liittyy se, että hän oli käsittääkseni vasta kolmas ehdokas harliinille tähän rooliin, että siinä taisi olla David Bowie niin kuin Harleinin ykkösvalinta, ja kun Pouvi ei suostunut, niin sitten mietittiin Christopher Walkenia. ja hän olisi muuten varmaan ollut myös tosi hyvä. Mutta mm -hmm. sitten, Walkenille kai sopinut, niin Litko oli se kolmas. Ei hävitty kyllä tässä mitään. Ei todellakaan siis. Tämä on just semmoinen... Sano, että tämä on yksi niistä rooleista, mikä tulee aina mieleen, kun miettii John Litkouta ja Joo, niin kuin... kyllä. Heti, heti tämä leffa aina mielessä. No mitäs, mitäs muita muita näyttelijöitä. Siellä, siellä, sit on, siellä on äh, Turneri, joka, joka, nähdään tässä, ja äh, sitten Caroline Kudalia ja äh, Leon ja näin. Mutta nämä kaikki muut jää oikeastaan vähän niin kuin enemmän äh, sivurooleihin sivu rooleihin ja semmoisia pienempiä. Et kyllä ne on ne kaikkein tärkeimmät varmaan noin, mitä tuossa mainittiinkin jo. Sanin Turner hän oli isossa nosteessa silloin. Hän oli tässä Villi pohjola sarjassa, niin sen myötä noussut ihan niin kuin ja oli kova kiinnitys tähän cliffhangeriin. Pikkusen jäi tosiaan niin kuin sivuosaan kuitenkin, kun hän ei sitten varsinaisesti ollut niissä missään vuorikiipeilykohtauksissa ja toiminnallisissa osuuksissa kauheasti mukana. Hmm. Tämän Turnerin niin ura on ollut sen jälkeen aika mielenkiintoinen. Hän on vetäytynyt aika laillakin näyttelemisessä ja enemmän politiikassa mukana käsittääkseni, mutta että siihen aikaan hän oli kyllä maailman tähti. Kyllä, kyllä. No mitä sitten muuta, mitä piti mainita, niin tässä leffassa on ihan semmoista hyvää huumoria, mitä tulee mukana. On tämmöisiä hienoja sutkautuksia, vähän niin kuin vanlainereita, mutta sitten ei ihan ehkä. Toki siellä pieni lainereitakin menee tuttu tämmöinen niinku action leffois mitä oli ja, ja niinku, kuten sanottu se toiminta. Toiminta tässä on todella hyvin toteutettu. Siellä vuorella mennään ne pahikset ampuu vuoreen ja sitten tulee hirveä lumivyöry päälle ja sitten sit siellä menee nämä pari nuorta, jotka, jotka menee siellä kun nuoriso on kiipeilemässä siellä nämä pari surffarisälliä ne menee sinne, sit pahikset näkee ne, ne yrittää ampua, tappaa ne ja sitten toinen sälleen sit hyppää sieltä vuorelta laskuvarjon kanssa ja legendaarinen Suomen lippu mm. laskuvarjossa jo. kohtaus, että se se on yksi asia, mitä kanssa oli aina hauskaa katella Rennyn leffoissa, niin on just se, että kyllä. mikä suomiviittaus sieltä löytyy. Kyllä, se oli, se oli, hänen tavaramerkkinsä ja se oli kyllä tosi isänmaallista ja, ja hienoahan se oli suomalaisena niitä nähdä. Tämä on yksi mieleen painuvimmista tosiaan tässä cliffhangerissa. Se, se, on upeasti muutenkin kuvattu, se, kun se hyppää se nuori kaveri ja sitten avautuu tämä Suomen lippu ja hän leijailee sieltä alas. Muutenhan se on tosi vauhdikas kohtaus myöskin. Kyllä, kyllä. Ja kun eihän, eihän ollut ketään niinku suomalaista ohjaajaa, joka olisi lähtenyt niinku Hollywoodin ohjaamaan, niin oli hienoa, että meillä oli suomalainen ohjaaja, joka lähti Hollywoodin tekemään leffoja. Sitten se pistää aina sinne jotain vähän suomen On, Kyllä. On laskuvarjo, Suomen lippu jossain muualla, Finlandia, vodkaa ja Joo. mitä kaikki uran varrelta onkaan. Se on aina hauska semmoinen pieni lisä. se Finlandia muista myös soinen, oliko se just Die Hard 2, kun soi. Et se oli upea. Joo, ja kun sanoit, että eipä ole hollywood ohjaaja ollut, niin ei niitä kyllä ole vieläkään ihan Suomesta niin jaettavissa asti. Että tota, eikä se, se, siis Harlinin merkitys valtava pioneeri, ja kyllä siinä, hän joutui tekemään töitä ja todella paljon, että hän pääsi sinne, että niin Selinin avulla ja muuten. Että, tota, hieno, hieno, homma, että pääsi. Kyllä, kyllä. Öö, äh, no muuta piti sanoa? Niin, äh, tässä leffassa tosiaan siinä on hienosti toteutettu toiminnat ja on sitä jännityselementtejä. Vuori on armoton paikka ja siellä on kylmä ja Tallone vääntää välillä siellä kanssa. No. <laughs> miten, sitten? Sit Mä luulen, välillä? että hänellä oli ihan aidostikin kylmä, koska niitä niinku kohtauksia ne on aika jäätävän näköisiä kyllä. Että. Or, kyllä. Ja, tota, äh, sen lisäksi tässä leffassa oikeasti tässä on hyvin toteutettu ne kaikki... Niinku, stunttikohtaukset toimii ihan oikeasti tänä päivänä todella hyvin. Tämä leffa ei ole niinku vanhentunut yhtään, niin kuin sanoit siinä mielessä, ja niin kuin, ei tässä muutenkaan oikeastaan hirveästi ole sellainen, mikä niin osais... no joo, ehkä sen näkee, että et niinku suurin piirtein, koska tämä leffa on tehnyt, tehty, mutta niinku, ei se ole silti vanhentunut pätkääkään, toimii joo. todella hyvin tänä päivänä. Ja, ja ö, tässä leffassa on muutenkin tuommoinen hyvä toi ääniraita. Sieltä tulee hienosti musiikit ja, ja niin kuin toimintakohtauksissa kunnon bassot siellä jyrisee, tu, tulee lumet niskaan, niin Joo. on kuule mahtava kohtaus. Tai sitten kun pahikset räjäyttelee vähän c elosta siellä menemään vuorella, niin kyllä paukkuu tyylikkäästi. Ja kuten sanottu, niin Jonkun verran löytyy sitä koreakin tästä leffasta, kun siellä, siellä jengiä tapetaan ja lävistetään sitten sinne tippukiveen ja, ja niin kuin näin poispäin. Niin tässä leffassa on vähän kaikkea niin oikeasti. Kyllä, vauhtia ja vaarallisia tilanteita Tosti juonesta ja tarinasta. Niin eihän se nyt mitään maan mullistavaa ole, vaan ihan perus tällainen rikos tapahtuu ja sitten aletaan etsiä niitä kadonneita setelisalkkuja ja muuta, mutta tota, kyllä tämä on niinku todella kokonaisuuden ottaen erinomainen toimintaelokuva, täynnä hyviä, hyvin tehtyjä kohtauksia, ja ne vuoristo-osuudet mulle varsin kyllä toimii edelleen, koska mä tykkään just niinku vuoristoon sijoittuvista elokuvista ylipäätään. Tota. Mm. Ja kuten tuossa sanoin, niin mulle ei tule että sitä ennen olisi niinku tämmöinen vuoristo, tausta tai tällainen niinku vuoristoon sijoittuva toiminnallinen elokuva en muista, että semmoisia olisi aiemmin tehty. Nykyään niitä onkin sitten enemmän, mutta mm -hmm. tosi hieno. Kyllä, tämä on, tämä on leffa, mikä meikäläisellä on aina niin uponnut ja uppo, edelleen. Just tosiaan kat kattelin tämän taas, en tiedä kuinka monetta kertaa, öö, lukuisiin kertoja nähnyt. Ja tämä siis oikeasti, tämä on todella hyvä leffa. Öö, Onko Sami sulla... Jotain muuta, mitä tulee mieleen? No tota, mäkin olen nähnyt tämän varmaan ainakin yli viisi kertaa, uskaltaisin väittää, ja viimeisessä kerrastakaan ei ole varmaan kuin vuosi suurin piirtein. Se tulee mieleen lähinnä näistä tunteista vielä, että tässähän liittyy Guinnessin ennätysten kirjaan se yksi stunt-kohtaus, kun sille stuntmiehelle maksettiin miljoona dollaria, että hän pystyy niin tekemään semmoisen, mitä ei ole aiemmin ollut tehty, eli niin kuin, tuolla yläilmoissa siis lentokoneesta siirtymään toiseen lentokoneeseen, jotenkin mm. tällä tavalla se oli tehty. Se oli aika huikea kohtaus, se ei ihan täysin onnistunut, mutta siinä lopputuloksessa sitä ei huomaa missään tapauksessa. Että se oli aika aikamoinen paukku siihen aikaan varsinkin. Kyllä, kyllä, sitäkin käsiteltiin muistaakseni siinä Rennyn kirjassa juuri, että millainen Joo. se stunt-kohtaus oli ja mitä mitä siinä sitten vähän meni myös pihäleen, että tota, joo, ää, no. se on aika huikeaa kyllä kanssa. Ää, jos ei mitään muuta tuu mieleen, niin miten se mitä Sam, sammitel arvosanaksi antaisi tälle leffalle? Kyllä mä vahvasti kahdeksan puoli kautta kymmenen anna. Kasi joo. joo. Me, meikäläinen, on, meikäläinen on ysi linjalla, eli yhdeksän kautta kymmenen. En muista, olenkohan mä samaa aikaisemminkin, mikä en lyhyesti tätä käsitteli aikaisemminkin omassa podcastissään muutama, muutama vuosi takapakkiin, mutta tota, ää, suurin piirtein varmaan samoin linjoilla silloinkin oltu. Mun mielestä tämä on todella toimiva leffa ja, ja ennen kaikkea tämä on rennyn parhaimmisto ja, ja syltyn parhaimmistoon. Tämä on niinku hyvä tämmönen, ää, ysärin alkupuolen ää, leffa, eli Siis 93 tullut, eli 30 vuotta sitten, alkaa tuntea itseään perhana vanhaksi miehenä. Me Meinaisi jos sanoa, että on tämä aika huh huh, ikä huh, pukkaa, ikää pukkaa. Pukka. Tästähän on tullut nyt jatko-osa ilmeisesti. Että, tuota, mm. Jos Stallone on käsittääkseni siinä jossain sivuosassa lähinnä, että Joo. aika vähän mä tiedän, mitä, mikä, mitä on nyt tapahtumassa, mutta sitä on pitkään suunniteltu ja nyt se ilmeisesti sitten toteutukseen pääsee. Mm. Tiedätkö sä siitä jotain? No siis ilmeisesti syltty tämä nyt on tekemässä jonkunlaista jatko-osaa tai remake-tyylistä tai tällaista, eli että hän, hän olisi siinä sitten sivuroolissa ja sitten se olisi vähän jotain nuorempia tyyppejä. No, ehkä syytä onkin, koska syltty alkaa olemaan aika pirun vanha, niin tuota, <laughs> Kyllä. en tiedä, miten se onnistuisi. No Mut... Ehkä vuorilla kiipeily ja roikkuminen eli ei ehkä ihan nyt enää. Toisaa. Ei ehkä, mutta tota, tämä on kyllä leffa, mikä jännä, että tässä ei koskaan aikaisemmin ole tullut jatko -osaa. ja no. se, mikä tietty harmittaa, niin jatko ei ole Reni Harlin mukaan sit ollenkaan millään tavalla, että, tota, saa no. nähdä, onko tämä sitten taas siihen kategoriaan, että jatko, jatkoosa no. ei paljon nappaa tai tehdään vähän eh, hutasten pienellä budjetille. Näin on esimerkiksi käynyt Rennyn Deep Blue leffalle joka on saanut parikin jatkoosaa, niin suoraan, no. eh, suoraan, suoratoistoon tai suoraan DVDlle tulleita jatko-osia, mitkä eh, en ole edes nähnyt. Harva ilmeisesti myöskään on, koska ne ei koskaan ole mitään niin kuin isompaa eh, saanut. Se oli vain se hetki, että eh, studio, kenellä oli oikeudet, niin päätti, että perhana vielä... Eh, Sharknado-leffat on suosittuja, eli jos ruvetaan tekemään sitten Deep leffa ja niissäkin kai jatko siis lyödään vielä vähän lisää ylitte, niin se oli se, mitä he ajattelivat, että hei, rahastetaan tällä, kun se on nyt suosiossa, niin tota, ää, aika, aika jännä. Kyllä, mutta onko Renin tästä projektista kuuluu, että simons eli tätä tota kiss basistin legendaarinen nokkamies, niin tota, on perustanut elokuvayhtiön ja mitä ilmeisimmin hän on nyt sitten palkannut Renin tekemään sen yhtiön ensimmäisen elokuvan ja yllättäen se siinä elokuvassa esiintyy hait ja tippuu lentokone. Tämä mm -hmm. oli kyllä niin kuin asetelmalta aivan loistava. Minun kun Renin haastattelun näin, missä kieliposkessa sanoi, että hänen uransa suurimmat menestystarinat ovat, ovat syntyneet a. joko haista tai b tippuvista lentokoneista, joten hän yhdistää nämä kaksi tulevaan elokuvaan. Kyllä, kyllä. Olin tietoinen ja taisit itse asiassa samalla tavalla mainita teidän omassa podcastissa, Joo, muistaisin kyllä. siellä uutisosiossa kuuleeni tästä myös samalla, samoilla sanoilla melkeinpä. Kyllä, just näin. Mutta mä toivoisin, että Reni oikeasti pääsisi ihan Hollywoodin niin kirkkain pyy parrasvaloihin vielä tekemään ison rahan elokuvia. Että hän ansaitsee mun mielestä sen. Hmm. Kyllä, eli toivon niitä vielä näkeväni. Kyllä, samaa mieltä. siis meikäläinen sen verran iso uh, Harlin fani, että, että niin kuin sitä kirjaa on tullut luettu toistamiseen. Ja uh, tuli tietenkin katsottua myös uh, tämä Harlins uh, reality-ohjelma, mitä, mitä, Renny ja hänen vaimonsa Johanna teki ja heidän arkean seurattiin. Ja tota, se tietty hienoa päästä joskus haastattelemaan tähän podcastiin Rennyyn ja oikein juttelemaan hänen kanssaan näistä legendaarisista leffoista, koska siis niitä on paljon sellaisia, mm. mitä meikäläinen on katsonut niin lukuisia kertoja, tämä Cliffhangeri on yksi niistä, niin olisihan se mahtava homma. Ä Täytyy vielä mainita se tosiaan, että, että jos nyt joku ei ole Cliffhangeriin nähnyt tai nyt tuli ihan hirveä himo, että nyt on pakko nähdä Cliffhangeri, niin tota, suoratoista palveluista niin ruudusta löytyy tämä leffa. Ja ruutu onkin ainoa tällä hetkellä nähtävästi, mistä cliffhanger löytyy. Eli jos nyt haluaa sen just tämän jälkeen mennä katsastamaan, niin ei muuta sitten kuin ruutu päälle vaan ja pyörimään tai sitten. Äh, jos löytyy hyllystä, niin, niin, niin ei muuta kuin maan. Itse miettisin tuossa hetki takapakki, että tämä olisi hienoa nähdä sellaiset niin isot kankaat joskus, kun en ole koskaan nähnyt, no. nähnyt. ja nyt kun 30 vuotta tuli, tuli täyteen. Niin olisi, olisi tyylikäs joku semmoinen tiedätkö, ä, ulkoilmanäytös vaikka jossain. Tällä kesällä iso, iso ruutu johonkin. johonkin tota, ä, Helsingin olympiastadion tai mikä vaan tämmöinen iso ja, ja renny taitaa Suomessakin olla tällä hetkellä, niin ohjaaja mukaan sinne vähän kuuettaata siihen, niin avot meikäläinen olisi heti menossa, kyllä jos tämmöinen olisi. Aika hyvä idea, kannatetaan. Hyvä, mahtavaa. Mutta hei, oikein paljon kiitoksia Sami, että pääsit pääsit taas höpöttelemään ja kerrohan tähän, mistä Samin löytää ja voi käydä lisää kuuntelemassa Samin höpötyksiä. Joo, tosiaan Bathroom Podcast on tota meikäläisen ja Ossi Rajalan ystäväni yhteinen podcast-tuotos, eli puhumme laadukkaista TV-sarjoista, keskitymme niihin tarinoihin. Ja sitten vielä toinen, eli minun äh, ystäväni Allu Jaskarin ja pointta ja klikkaa podcast-kanavan Miikan yhteinen Top Tusina, joka listaa vähän kieliposkessa, elokuvista, vähän erilaisimmista aiheista, niin säännöllisesti tehdään tämmöisiä 12 listauksia. Näistä kahdesta kanavasta meikäläisen löytää. Tulkaapa katsoa ja kuuntelua. Kyllä, ja siis iso suositus. Meikäläinen kuuntelee aina, aina molempia podcasteja. Voi olla, että olen muutaman jakson jäljessä tässä Patroomissa. Siellä on jonkun verran tullut ja, ja tuota, niin paljon muutakin kuunneltavaa, mutta tällä hetkellä ainakin tämä Top Tusina on tullut aina heti kuunneltuja uutta jaksoja ja odottelen, että oliko se koska tuloessa. Kolmas seitsemät. No niin, eli todennäköisesti kun tämä jakso tulee ulos toinen seitsemättä, jos no niin. suunnitelmat toteutuu, niin heti huomenna, eli kannattaa käydä kuuntelemassa sieltä sitten. Hienoa, itse. aiheena on legendaarisimmat leffarepliikit, ja voin Uu. sanoa, että mikrofonit oli aika kovilla. Oho, oho. Tää, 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 täytyy, täytyy sen verran puuttua myös tähän, tämä on hauska idea tämä tämä niin tehdä näitä listauksia. Sitten itse, kun kuuntelee, meikäläisellä on tapana usein kuunnella podcasteja koirien kanssa lenkillä ole, niin kyllä siellä on tullut naurettu niin paljon, että ohikulkijat varmaan ihmettelevät, mitä toi seko tuolla. Joo, ja joo. Välillä vähän jopa huudettu sellainen, että et sä voi tolla sanoa, että voi, miten toi on tuohon päässyt tuohon listalle. Ja... Kyllä. Se, on, se, on, hyvin tunteita jakava kyllä podcast ja aivan mahtava Todella iso suositus kiitos, meikäläiseltä. Kiitos. Ja täytyy tietenkin mainita hei, että pistäkää kommentteja. Mitä mieltä te olette Cliffhangerista? Öö, onko, onko suosikki leffojen joukossa tai suosikki rennyleffojen, sylttyleffojen? Tai mikä on sinun suosikki Reni Harlin leffa? Tai suosikki Sylvester Stallone leffa? Öö, kuuluuko öö, Cliffhanger jommankumman sinne suosikkileffojen kärkeen? Ja jos katsot YouTubesta, hei, niin pistä peukkuu, jos pidit tästä, pistä kanavatilauksia, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja tietenkin se kanavan tilaaminen aina auttaa kanavaa kasvamaan. oikein iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Ja ottakaa leffahullu somekanavat haltuun, Instagram, Twitter, Facebook-sivusto, TikTok. Meikäläinen tekee TikTokissakin lyhyitä videoita. Leffahullut ryhmä Facebookissa, sinne voi tulla kuka tahansa juttelee mitä tahansa leffa- ja sarja-aiheesta. Ottakaa Batroom-podcastin ja Top Tusinan kaikki somekanavat haltuun, niin voi tulla juttelemaan sitten Samin kanssa leffoista, sarjoista. Sami on sarjatietäjä, sen takia hänellä on sarjapodcasti, niin voi tulla höpöttelemään sinne sitten. Meikäläinen tekee Ossi Kuvakarin kanssa Marvel-podcast Suomea. Puhutaan siellä Marvelin leffoista, sarjoista, sarjakuvista, videopeleistä, kaikkea mitä Marvel on. Samikin tainnut joskus vähän pyörähtää siellä Marvelista juttelemassa, joten sinne vaan kuuntelemaan myös, mitä siellä on. Ja sitten on Star Wars-podcast, eli meikäläinen aloitti Star Warsin keskittyvän podcastin, koska meikäläinen on myös Star wars hullu ja niitä on tullut kulutettua ja katseltua. Eli podcastissa puhutaan Star Wars-leffoista, sarjoista, ehkä vähän sarjakuvista, kirjoista, videopeleistä, kaiken näköistä. Ja hei, Oha, Sami sielläkin ollut juttelemassa. Sam, Sami kävi juttelemassa Mandalorian kolmoskauden jaksossa siellä. ja, ja Se oli mahtavaa, mahtavaa höpöttelyä, että jos kiinnostaa, niin käykää katsomassa tai kuuntelemassa Star Wars-podcastissa, mitä me silloin siellä höpötettiin tästä Mandalorianista. Ja hei, täytyy vielä tietenkin mainita Leffamedia, eli leffamedia.fi-sivustolta. Sieltä löytyy, sieltä löytyy useita eri eri sisällöntuottajia, jotka ovat ennen kaikkea leffa- ja sarjafaneja ja rakastavat niiden katsomista ja arvostelemista. Ja sinne kun kirjoitat hakukenttää vaikka Cliffhanger, niin näet, että ketkä muut on siellä käynyt höpöttelemästä Cliffhangerista. Ja jos ne on eri linjoilla meidän kanssa siitä, niin voit käydä katsomassa sieltä, jos sieltä tulee erinäköistä näkökulmaa. Tai sitten leffamediasta sieltä löytyy löytyy niin kaiken näköistä leffa- ja sarja On haastatteluja, uutisia, huhuja, trailereita, trailerreaktiovideoita, ihan kaiken näköistä. Puhutaan vähän videopeleistä, vähän kaikkea kaikille. Ja YouTube-kanavalla. siellä on vielä aimoannos lisää kaikkea, mitä me ollaan höpötelty. Sammikin on ollut höpöttämässä, minä olen ollut höpöttämässä. Siellä on... Paljon juttuu leffoista ja sarjoista ja Oskar Kaalasta ja tiesi ja mistä, mutta siinä varmaan ne pakolliset tutut mainokset, höpöttelyt, ei muuta hei, oikein paljon kiitoksia taas Sami kun pääsit juttelemaan tästä leffasta ja toivottavasti taas joku kerta tulet vierailulle. Ilman muuta hei, tosi paljon kiitoksia kun sain taas tulla ja hyvää juttua näin hyvästä elokuvasta, kiitos paljon Nikke. Kiitos Sami. Ei muuta. Ensi kertaa. Se on en... moro. Moro.